Faanikorttipostia, fanipostia, fanipostia, Trumpi. Lukee, että body make up. Ja paljon naisten Trump alusvaate, tai toi, mitä tää nyt sanoo, tää valmistaja nyt sitten täyttikään joskus, muistaakseni yli 120 vuotta. Voihan se olla nyt enemmänkin. Vanhaa tietoa, ottakaa huomioon nyt. Ja mistä tämä kortti on nyt tullut, en tiedä yhtään. Tää lukee, tää on morjesta Pate. Lyijykynällä kirjoitettu, huono juttu. Häviää teksti pois ajan myötä. Terveisiä täältä kaljanhurtuisesta Lööperhaminasta, eli Lööperhamina. Kone lähti käymään jo siinä taustalla. Jatka videoita tekemistä ja syö hornetteja. Kyllä niitä tulee kerran viikossa maisteltua. Kyberhaminaankin saa hornetteja. Onko tää nyt sitten jollain pikahommalla tehty? Niin, ja oot tässä kortissa vähän tissiä Patelle. On siinä tissiä. Jos menee sensuuriin, niin tiedätte mistä löydätte. Kyllä, saa kysyä. The Everyday Collection. Kyllä. Sitten toivot, terveisiä toivoo. Söders Störröpeget. Onks tää nyt sitten Joel Raipalelle. Kööpenhaminaa helvetisti terveisiä. Tämä kanssa menee fanikorttiosastolle. Ja eipä siinä mitään. Akkukin näyttäis olevan loppu. Minä otetaan vielä tossa noin, niin siinä taas huollossa pinkkikone. Voi voi, sama juttu. Näihin kuvia tunnelmiin. Kyllä tää tästä.